Ja 2000 tänään ohjelma jatkuu taas. Me piipahdamme ihan kohta Britanniassa Lontoossa ja silloin meillä on mahdollisuus nähdä muun muassa hänen majesteettinsa Englannin kuningatar Elisabeth. Ja sitten 12 suomalaiseen H-hetkeen, tässä menee H-hetket jo sekaisin, nyt on ollut niin monta, niin Senaatin torille ja me näytämme teille sitten tämän Suomen pääkaupungin vuodenvaihteen tunnelmat. Saa nähdä miltä näyttävät, kun tässä on ollut tätä herkkua jo monenlaista vuorokauden. Niin, siellä on ainakin luvassa Senaatin torilla siis tanssiesitys ja tietysti tämä paljon mainostettu Hanabi-ilotulitus. Ja ilma Helsingissä pitäisi olla sen verran mainio, että tuo ilotulitus varmasti pääsee oikein. Varmasti näkyy. Joo. On sanottu, että se näkyy Sipooseen saakka. Eli Helsingissä, jos tuossa saat Etelä-Satamassa ilotulitetaan, niin Sipooseen kyllä sen semmoinen 30 kilometriä on matkaa. On, niin sitten taas toisaalta, jos palataan vielä tuohon seuraavaan kohteeseemme, eli Englantiin, niin siellähän on tällaisia tulia levitelty ympäri maata. Kyllä. Ja nyt nähdään kohta puoliin kuningattaren saapuvan Lontooseen, hän saapuu sinne laivalla ja sen jälkeen nähdään näitä tulimeriä ja itse asiassa koko Thames-joki taipuu tuleksi. Joo, todennäköisesti ei vielä tässä vaiheessa kuitenkaan joki taivu tuleksi, mutta nämä merkkitulet sytytetään ja sen me näemme. Itse asiassa meille jää siihen semmoinen 7 minuuttia aikaa seurata tätä tapahtumaa, mutta mielenkiintoista kuitenkin on sitten nimenomaan tämä Suomen oma, meidän ikioma Senaatintorin uuden vuoden vastaanottaja, niin se on hyvin perinteinen aina ollut. Jotenkin vähän vaatimatonkin ja pääasiallinen kuva siitä on jäänyt, että siellä on möykkääviä juopuneita ihmisiä, jotka räjäyttelevät pommeja, mutta tavallaan tänä vuonna tullaan näkemään jotain sellaista ennenkuulumatonta, mitä Suomessa ei tähän mennessä ole nähtykään. Se on totta, emmekä me kuitenkaan tavallaan meidän luonteellemme ei kuulu se, että me pröystäilemme rahoillamme, niin kuin englantilaiset ovat tehneet. Pelkä tämä Millennium Dome, se kupoli, joka on rakennettu sinne joenrannalle, maksaa yli 7 miljardia plus kaikki muut. Ja sitten vielä kaiken huipuksi englantilaiset rakensivat sen suuren maailmanpyörän, jota ei turvallisuussyistä saa käyttää, vaan ihmiset joutuvat siellä tyytymään pienempiin. Niin ei ainakaan vielä saa käyttää. Tammikuun puolivälistä asti. Mutta nyt voitaisiin ottaa lähtölaskenta sinne Thamesin rannalle Britanniaan. Lennetään sitten pohjoiseen Suomeen, kotimaahamme. Vaikka tuossa kuvassa mentiin hiukkasen väärään. Vähän ohi, joo. Koska tämä on meidän ikiomaa osuutemme. Ja nyt yhdistämme tästä suoraan Helsingin Senaatin torille. Joo. Ja siellä on kaikki valmiina. Siellä ovat nuo kiteet, joista nähdään ja kuullaan vielä enemmän lisää. Nuo kiteet ovat syttyneet parikymmentä minuuttia sitten. Ja hetken kuluttua ollaan valmiina rumpu- ja tanssiteokseen. Koreografian on siellä tehnyt Ari Numminen. Ja tanssijoina ovat Sami Vartiainen, Hermanni Rask, Sami Paasila, Matti Paloniemi, Ninu Lindfors. Ja kapellimestarina toimii Viljami Ovaskainen. Noin 100 rumpalia ja soihturyhmä ovat hetken kuluttua valmiina aloittamaan juhlallisuudet Helsingissä. Kyllä, ja nämä rumpalit ovat amatöörejä, musiikkiharrastajia. Vain muutama ammattimuusikko on mukana. Ja tämän teoksen suunnittelija, kapellimestari Viljami Ovaskainen, vertaa juuri tätä niin kuin äidin sydämen lyönteihin, jonka lapsi kuulee ensimmäisenä äänenään. Ja sitten hän nimenomaan puhuu näistä rummuista, joita jokainen rummuttaa. Oli ikä mikä tahansa ja nyt alkaa tämä koskettava tapahtuma. Thank you.
Ja näin rummutus lakkasi. Tori hiljenee, tässä seuraa 2 minuutin hiljaisuus siihen saakka, kunnes keskiyö on käsillä ja vuosituhat vaihtuu. Voimakas ääni ja hiljaisuus, se on tämän koko esityksen idea. Vastakohdat. Kaikissa kulttuurikaupungeissa olleet kiteet syttyivät, toivon valot, lights of hope, niin kuin englanniksi kuuluvat nuo kiteet sinne nyt loistavat täydessä komeudessa. Ja niitä on 9 kappaletta. Kuten on myös kulttuuripääkaupunkeja ensi vuonna, eli aika pian alkavana vuonna. Ja nyt sitten hetkinen hiljaisuutta. Jos joku olisi muuttu 10.
No niin, ja nyt kaikille teille oikein hyvää uutta vuotta. Ja uutta vuosituhatta. Ja tällä tavalla Senaatin torilla pääsee myös käyntiin samanaikaisesti Hanabi-ryhmän ilotulitus, jota on mainostettu yhdeksi komeimmaksi, mitä Suomessa koskaan on esitetty. Tämä Hanabihan on japanilainen ryhmä ja se on Nagaokan kaupungin tervehdys Helsingille. Nämä ilotulitusraketit muodostavat kukka-asetelmia, jotka ovat 250 metriä korkeita ja 250 metriä leveitä. Kolme päivää tämän ryhmän jäsenet rakensivat niitä ja asensivat näitä ilotulitteita tuonne Helsingin lähistöllä olevalle saarelle. Niitä ammutaan 888 kappaletta ja se esitys kestää noin 10 minuuttia. Ja kyllä ne mahtavia ovatkin. Kuva, jonka nyt näette, on otettu Suomenlinnasta ja se on suoraan kohti Helsingin keskustaa ja sieltä epäilemättä nuo ilotulitukset pääsevät. Tässä alkaa tulla näitä muodostelmia. Kyllä. Tämä äskeistä näytti aika perinteisiltä. Japanilaiset osaavat niin monesta asiasta tehdä taidetta. Tämäkin Hanabi-ilotulitus on ihan oikea taidemuoto ja Hanabi-mestarit ovat arvostettuja henkilöitä Japanissa. Tuolla näkyy suurkirkko tuolla alhaalla oikealla. Tai sitten Suomenlinnan kirkon tornissa oleva majakka vaan. Niinpä se onkin. Pyydän anteeksi, Jere. Ei se mitään. Ja siinä sitten välillä kuvaa Senaatin torilta ja Kauppatorin rannasta. Tori oli muuten täpösen täynnä ihmisiä, eli korkeimmat kävijäarviot 20 000 ihmistä varmasti saattavat jopa ylittyä. Saattaa kyllä ainakin näin yhtäkkiä maallikon silmään näyttää siltä, että siellä olisi enemmän, mutta vähän hankala sanoa, kun on hiukkasen pimeänä. Ja myös pimeätä tarkoituksella, jotta nuo ilotulitteet pääsevät oikeuksensa. Tässä on näkymä Senaatin torilta päin tuonne Kauppatorin rantaan. Aivan mahtavia. Ilotulitukset vaan ovat semmoisia, että ne eivät kuvaruudussa pääse oikeuksiinsa niinkään, vaan kyllä ne pitäisi nähdä paikan päällä. Varsinkin kun on kysymys noinkin isoista. Tuossa on noita kukkakuvioita ja maapalloja. Ja yleisö osaa antaa aplodeja myös näille. Halutaan pitää pieniä taukoja aina välillä, että se ei ole yhtä soittava, jotta tämä kuvio pääsisi syntymään. Ja nyt ollaan myös suorassa yhteydessä maailmanlaajuiseen verkkoon. Ja nämä samat kuvat menevät siis 800 miljoonalle ihmiselle ympäri maapalloa. Samaan aikaan Suomen kanssa vaihtaa tietysti moni muukin maa
vuosituhatta muun muassa Egypti ja Etelä-Afrikka. Ja niistä näemme parhaita paloja, kunhan ilta ehtii ja saamme Helsingin ilotulituksen nautittua loppuun. Tuo oli vaikuttavaa, tuo vuosituhannen vaihde. Tuossa on kynttilöitä vielä ihmisten kädessä. Ennen tätä tilaisuutta tai hieman ennen sitä jaettiin 2000 kynttilää ja sitten kaikkien käskettiin yhtä aikaa 10 vaille 12 sytyttää ne. Ja ilma Helsingissä näyttää olevan mitä parhain. Pakkasta on 10 astetta ja taivas on kirkas, joten tuolla on varmasti mukava olla. Vaan mukava se on katsella tätä näin televisiostakin, nimittäin tässä just missä päästään matkustamaan paikasta toiseen aika kätevästi yksillä sijoilla. Kyllä. Ja sijoilla tarkoitan tällä kertaa siis niitä paikkoja, joilla olemme. Vielä hetken aikaa jatkuu tuo Hanabi-ryhmän ilotulitus. Tuossa ovat jo melkein viimeiset muodostelmat taivaalla. Ja Suomen kanssa yhtä aikaa vuosituhat vaihtui myös Eestissä. Me todennäköisesti pääsemme sinne piipahtamaan Virossa hetkosen kuluttua. Virossa piipahdetaan kyllä. Ja sama myös Kreikassa.